Tervetuloa tähän videoon. Tässä videossa me pelataan jotain storypeliä. Ja onko tämmöstä niinku editoida? Mä en kyllä paljon laita mitään. Mä voin editoida tän. Ei, jos tää menee sun ja mun käy. Älä mene vielä, mä en oo pelistä. Tänne. Hotel Mansion. Onks tää niinku tän pelintekijän? Tuu tänne. Mä muistan minä nakkain Camping 3. Camping 3. Mä en muuta ikinä pelannut tekoa. Jos ikinä pelannut sitä. Tuu tänne. Mä vielä käyn. Let's go. Tarviiks tän pussin on niinku täynnä? Kuinka kauan tämän peli siis kestää? Mä muistan. Siis... Mä en muista, mitä tätä ykkötä tapahtuu. Mä muistan tän yhden kohan. Minkä? Kun mennään luolaan. Nyt mä kuollaan. Mustakin. Mä muistan, mitä piti tehdä. Mutta sä kuolet heti. Koska tää menee? Tulkaa tänne idiootit. Kun oletaan nyt kahdet. Tää vitsiä. Mitä vitsiä? Tulkaa tänne idiootit. Jee! Haha, toi jätti sen kaverin. Tätä on hieno. Sä oot näin iloinen sitä pelistä. Tuu telttaan, mennään telttaan kohdastaan. Tää on meidän teettä. Jep. Miksi näet tulee joku tuntematon? Ja meidän teettä, miksi näet tulee tuntemattomia? Voiko noit tuntemattomat kikuttaa? Mitä? Tuntemattomat kikuttaa meidän tän teltasta. Ukraina. Mitä omaa sytyttää nuotiourpot? Menen kaivoon. Miksi sä tänne pääse? Onks täällä se luola? Legittää on se luola, mitä mennä vai? Ei vielä. Ei vielä kyllä menettänyt. No nyt alkaa. Tai tuu ittu tänne. Miksi? Pitääks mun? Niin. Tuore mun viereen, Urpo. Yksi täällä oli. Niin. Mitä sä ruokaa? Tuli kertoo talinaa täällä. Tuo ruoan. Tämä johtaa. Näytää mennä. Miten menetti, hei? Mistä kaikki otti niin paniikissa? Ei vielä oo ketään. Mitä te teitte, hä? Miksi te menitte tänne? Voitiin vaan saada ruokaa, yhtäkkiä kaikki vaan pakeni. Siellä oli hilmiä. Häh? Ei edes ollut. Siellä nuotion päällä. Mennään hei. Miette ulos kokeilemaan tuota tadetta. Mä menetin helvettiin. Tuo happotada. Saanko mä sitä takaisin? Enkä saa. Voin hyödä. Tuon happotadetta. Voi vittu, mä saan. Tästä ei muuta saa enää helvettiä. Oikeas. Mä menetän mun helvettiä. Mutta koko ajan yhtään mä menetä. Mä menen nyt teiltä.
juoksen teltan sisälle. Luulet, että sinne täytyy mennä, jos kaikki muut jää tänne. Ei, tuuma. Mä en oo urpo. Aurinko nousee. Nikit mä kuolen. Mä kuolen pelkälle happosateelle täällä. Oh my god, meidän teltta! Tää sininen oli meidän teltta. Niin, onneksi meillä oli paljon. Tuolla. Katso, että tänne. Tänne. Kato mitä tuolla. Saanko mä ruokaa, että mä saan mun heltin takaisin? Katso mitä tuolla on käynyt. Missä? Minä katso. Mutta nekit mä kuolen pelkälle happosateelle! Okei, me hakea puuta, jos me saadaan otettu tää. Miksi mä saan niinku kirveä kaikki nää? Ei tätä tarvi hakata puuta. Miksi nää kävelen näistä, miksei mua astu jalkoihin? Se ei oo niin hyvä elää liian jalkoinen käy. Katso mitä tästä on käynyt. Piula. Siis Rikit, mä kuolen pelkälle happosateella. Ensinnäkin, miksi nää puut suojaa, kun nää on muutenkin niin isot lehdet? On tammakko. Eiks mä ollut vähän idiootti? Saaks... Ei, mitä meni? Takati! Voiko sä syödä sen? Nyt tammakko on tuolla. Oh my god! Thanks! Tietenkin. Toi elvytti mua. Kato! Thanks! No problem. No problem. Se oikeesti elvytti mut happosateelta. Hyvä. Et kuollut happosateen takia. Oiks toisen juttu, että piti mennä luolaan, muistatko sä ton? No ei oo sinne luolaan. Mitä tulee? Mene luolaan luo. Nyt mä en pääse enää sinne. Älä työ leipää. Mä haluan. Tommi ykköä. Ei oo. Ok. Eat breads. Mikä leipä on? Eat breads. Nyt toi hakee meille leipää. Älä Tina mene. En mä pääse. Toi meni hakee leipää. Miksi mä en pääse? Toi meni jo. No, joku meni jo sinne. Saanko mä... Sinne meni joku jo. Moi. Se poika menikin aika pelattu sen hengen. Kiitos. Saanko sitä leipää syödä? Se on tahtojen paljon syödä. Joo. Nyt mä annan kyllä näitä leipiä. Mitä mä saan edes semmoisessa? Mä en annetaan. Ja? Men työ. Kato kaikki syö. Men työ. Men työ. Ai tiedätkö, että hän kuolee? Yksinään. Oli vielä tunnilla toi poikasi, mutta ottoi poikaisen myrkyllistä. Ja tuu taas myrkytys, niin täytyy olla paikalla. Okei. Panaks toisen mulle. Toi on myrkytys. Ketä? Toi on myrkyllinen. Toi myrkyllinen. Toi myrkyllinen. Toi myrkyllinen. Mitä toi? Musta toi poika tykkää musta. Se on kyllä 07. Mitä?
No niin, kai tää oli nää happasit. Onks se jostain ropuksilla noi? Varmaan. Mut kato oikeesti ton pojan hilttiin. Voitte pelastaa. Pelastasi vaan itsensä. Oh. Mikä nyt oli oikein? Ja! Oli oikein. Täällä oli nyt oikean ekana oikeesti tiedä, mitä se piti tehdä. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nyt oikeesti nyt oikeesti mua pelaa. Ei tämmöstä! Ahistaa tää! Mikä ahistavaa! Ja siis oikeesti mä kuolin. Tossa on mun ruumis. My friend. Onks se oikein kirjoittu? Oh no. I miss Mary. Tässä on kirjoitettu. Vaikuttaa niin pieniltä nää lapset. Onko näin hyvä siellä? Oikeesti mä olin ekolla. Mä olin siellä kuoppaan. Ja sillä vielä koronaan paniikin. Kuolipani. Can you flipottomaan? Mitä se tarkoittaa? Nyt ota hetki juhlitaan hänen elämäänsä. Yes. Yes. Ai mitä? I miss Mary. Mitä? Mitä? Nyt tapahtui jotain. Hän oli liian hyvä tähän maailmaan. Mitä sano? Hän oli liian hyvä tähän maailmaan. Yes. Hän olkoon hän levättä. Äkit mua pelottaa. Eiks tää vähän niinku turhaa pelissä enää? Usko, että se poika pelastaa mua enää. Onks siis enää pelastaa? Joku kidnappattiin! Joku kidnappattiin. Miksi? Mitä pitääkö sä niinku kidnappaa? Täytyy mennä pelattaa. Onks joku aina tää paha tyyppä? Onks joku... Mikä tää? Joku kidnappattiin. Täytyy mennä pelattaa. Mä varo, ettei kukaan muu vaan... Varokaa noita sorkkarautoja. Varokaa sorkkarautoja. Pelattettu. Let's go. Minne te menette? Let's fucking go. Eikä sitä vettä. Poika. Mennään siitä hetki. Mut sanois me kuollaan. Enkä ne dojaa. Me kuollaan.